Heippa teille kaikille ja tervetuloa laulamaan meidän kanssa. Mun nimi on Maaret ja sitten täällä on Marjut, Minna ja Juho. Juho on tänään tekniikkamiehenä, mutta soittaa myöskin kitaraa ja rumpuja, koska meillä tässä musiikkituokiossa tulee olemaan rytmittelyä, laulamista ja jotain muuta kivaa, jonka tulette sitten huomaamaan. Aloitetaan tämä äänen avauksella. Ja lauletaan semmoista laulua kuin Kolliaaria. Te voitte tulla vähän tähän lähemmäs. Yksi niistä kaikkein toivotuimmista. Juho sai sitä kitaralla. Ja tää on kyllä niin tuttu laulu, että saattaa mennä ihan sieltä selkäytimestä tämä laulusana tulla. Lauletaan laulu Oi katsohan lintua oksalla puun, joka on monille varmasti hyvin tuttu. Mm.
alla laulu on sävelletty kotomaamme runoon alun perin. Italialainen kansansävelmä Soi iltakellot on sävelletty jo 1800-luvun puolella, mutta edelleen sitä vaan lauletaan. Se laulu kertoo meren kauneudesta ja laulaja kehottaa tässä tulemaan kanssaan veneeseen nauttimaan merestä, yöstä ja tähtitaivaasta. Thank you.
Seuraavaksi laitetaan sinisiä ja punaisia ruusunpukkia ja yhdistetään tähän sitten samalla liikkeet, niin saatte pienen taukojumpan tässä. Nämä liikkeet voi tehdä joko istuen tai seisten, voitte itse valita. Taivas on sininen ja valkoinen.
Rytmittely on tosi hyvää aivojumppaa ja sen takia me Juhon kanssa, kun me ohjataan musiikkiryhmää, niin käytetään rytmittelyä aika paljon. Ja nyt tekin pääsette rytmittelemään meidän kanssa. Se, miksi rytmittely on tosi kätevää, niin meillähän kulkee nämä rytmikapulat aina mukana. Meillä on kädet ja meillä on jalat ja niitä me nyt tänään käytetään, vaikka me voitaisiin käyttää myös vaikka näitä klaveseja. Ja Juho käyttää nyt tuota djemperumpua. Onko se djempe? Sinne päin. Joo. Sovitaan niin. Ja nyt me tehdään, tätähän voisi tehdä musiikin tahtiin, mutta nyt me päätettiin, että me tehdään vaan rummun tahtiin. Ja teidän ei tarvitse etukäteen tietää näitä liikkeitä, vaan tämä on ohjattua kehorytmittelyä ja se tarkoittaa sitä, että tehkää sitä, mitä minä teen. Ja rytmi me saadaan Juholta. Juho soittaa meille semmoista sopivaa perusrytmiä, jossa lasketaan 4. Eli lähdepä tekemään siihen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja joo, kokeillaanpa tällä rytmillä. Saatetaan sitten vähän ehkä hiastaa. Mutta lähdetään rytmittelemään niin, että tehdään aluksi helppoja liikkeitä ja pikkuhiljaa vaikeutetaan. Ja meillä ei tule tässä tosiaan nyt mitään laulua. Keskitytään siihen, että me saataisiin tehtyä nämä meidän liikkeet sillä lailla. Mutta niin kuin aivojumppaa kun tehdään, niin se ei haittaa, jos tulee virheitä, vaan siinä vaiheessa, kun huomaatte siellä, että hups, ei menekään ihan tolleen samalla lailla, niin sitten vaan mietitään, että mitenkä sen voisi korjata ja mitenkä pääsette takaisin siihen rytmiin, mitä niin kuin täällä tehdään. Silloin se on sitä aivojumppaa. Ja tosiaan käytetään sekä jalkoja että käsiä. Lähdetäänkö kokeilemaan? Lähdetään. Annahan joku, ei kauhean lujasti tässä alussa. Mutta sä saat sitten tosiaan loppua kohti sitten ehkä, niin sitten voit vähän sitten kun... voit vähän nopeuttaa. Katsotaan miten meille käy. Joo. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ja lähdetään sillä konstin liikkeelle, että lähdetään polkeen jalkoilla. Polkaisu, polkaisu, reisin ja taputus. Koska minä hengästyn. Eli nyt lähdetään polkaisu, polkaisu, taputus ja tauko. Nyt lähdetään tekemään sitä. 1, 2, 3. Joo. Tämä on hyvä. Polkaisu, polkaisu, taputus ja tauko. Polkaisu, polkaisu, taputus ja tauko. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja kun pääsette rytmistä kiinni, niin tehdään tätä vähän aikaa. Hyvä. Ja sitten me vaihdetaan taas. Näitä voitte tehdä sitten vaikka jonkun kivan rytmimusiikin tahtiin kotona, näitä samoja liikkeitä omaan mielimusiikkiin. Mutta nyt me tehdään tähän loppuun vielä 2 semmoista sarjaa.
ja harjoitellaan aluksi. Ja tuota, otetaan semmoinen sarja, että 1, 2, 3, 4. Joo, kokeillaan vähän aikaa tätä. Eli rintakehä, rintakehä, lantio ja lantio. Eli tänne sivuille. Ja nyt kokeillaan ensin tätä ja sitten yhdistetään ja nopeutetaan sitten loppua kohti. Eli nyt samalla tahilla voi mennä kohti. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tämä äkkiseltään vaikuttaa aika helpolta, mutta itse asiassa jos tässä yhtään alkaa miettiä mitä tekee illalla ruuaksi tai tuota mitä ostaisi kaupasta, niin tosi helposti tässä se rytmi häviää. Ja nyt me siirrytään siihen kaikista vaikeimpaan. Eli nyt hiljennä vielä tahtia, mutta saat sitten luvan kiihdyttää loppua kohti. Mutta lähdetään ihan hittaalla. Tosta vielä hittaamalla. Joo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ne tehdäänkin näin päin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kiva, jos kokeilitte sielläkin. Seuraavaksi mennään valssin tahtiin. Yeah.
No niin, onko Juho valmiina? Jatketaan vielä toisellakin valssilla. Semmoisella valssilla kuin Emma. Kaunis kirkas aurinko paistaa.
Kiitoksia kaikille, lauletaanpa jatkossakin. Moi moi! Moi moi! Moi moi. Hei san!